No niin, terve taas kaikki Vähän epäaitoa podcastin seuraajat ja tervetuloa 4. jaksoon. Tässä on Samuli ja mun vieressä istuu Otso. Ja mä halutaan toivottaa sulle erittäin hyvää päivää, aamua tai yötä tai iltaa, milloin ikinä sä kuunteletkaan tätä podcastia. Joo, meiltä tulee tosiaan joka maanantai aina uusi jakso. Ja tässä jaksossa me käsitellään sitä, mitä me ollaan ehkä, missä me ollaan kaikista parhaimpia, eli me muistellaan omaa rakasta lapsuuttamme ja nyt tässä jaksossa just näitä legendaarisimpia sekoiluja. Kyllä, eli mulla itsellä, mä en tiedä mitä Otsolla lukee muistiinpanoissa, mutta mulla itsellä lukee täällä muistiinpanoissa podcast, sekoilua ja tapahtumia. Eli muistellaan just sitä, muistellaan niitä hienoja asioita, voiko niitä sanoa hienoiksi? On. Kyllä niitä voi sanoa hienoiksi. Joo. Semmoisia tapahtumia, mitä on tapahtunut meidän nuoruudessa, ja nyt me halutaan jakaa ne teille. Ja toivottavasti nautit myös tästä jaksosta. Jos et ole käynyt tsekkaamassa meidän 3. episodia, niin käy ihmeessä. Ja haluan vielä sanoa sen, että jos et ole laittanut seurantaan Vähän epäaitoa podcastiin, niin laita ihmeessä. Laita seurantaa YouTuben puolella ja myös Spotifyn puolella. Ja jaa myös tätä podcastia sun frendeillesi. Mutta mennään 4. jakson pariin ja aiheeseen, eli sekoilua ja tapahtumia. Mä haluan, Otso, että sä voisit vaikka aloittaa, mitä sulla ikinä sit onkaan siellä listassa ykkösenä. Joo. Ja nämä ei ole siis minkäänlaisessa järjestyksessä, vaan niinku ihan semmosia tapahtumia, mitä on vaan tapahtunut meidän nuoruudessa. Joo, no mä nyt ehdin kuitenkin laittaa semijärjestykseen ajallisesti, että ensimmäiset sekoilut, mitä tuli tehtyä, niin tein silloisen naapurin kanssa, joka oli myös mun paras kaveri, ja miellän edelleenkin hänet silleen parhaaksi kaveriksi. Aina kun me nähdään tälleen vuosien jälkeen, niin jotenkin sen kanssa pystyy olemaan, niin kuin se olisi mun oma veli jotenkin, että vaikka oltaisiin kuinka eri ympyröissä, niin silti jotenkin tullaan aina yhtä hyvin juttuun. Mutta joo, siis hänen kanssa tuli tehtyä kaikki ensimmäiset ihan crazyt päättömät, mutta aivan törkeän hauskat jutut. Esimerkiksi miten me tämmönenkin temppu keksittiin, että tultiin koulusta samaa matkaa, kun asuttiin tosiaan naapureina, niin sitten keksittiin, että hei, tossa on tommonen postilaatikko. Kurkataan, mitä siellä on. Se ei ollut niinku meidän posti, se oli joku randomi. Siinä koulun vieressä asuva mummelin postilaatikko. Ja sitten siellä oli aika paljon kaikkea. Ja sitten oltiin silleen, hei, otetaan nää ja viedään nää. Mennään sitten tonne kotiin katsoa, että mitä kaikkea täällä on. Ja sitten siellä yksi niistä lehdistä oli semmoinen aselehti vielä. Se oli tosi jännää. Silleen, mitä tämmöinen tyyppi lukee? No hyvä, että se oli aselehti eikä mikään muu lehti. No joo. Ja musta tuntuu, että me tyhjennettiin siinä matkalla pari muunkin tyypin postilaatikkoja vielä. Että meillä oli oikeasti iso kasa lehtiä, kun tultiin sitten kotiin. Mutta sitten me sovittiin kyllä siinä kanssa, että jos siinä on jotain henkilökohtaisia kirjeitä ja jotain laskuja, niin ne kyllä sitten aina poltetaan, no ei. et niitä ei oteta ainakaan. Joo, okay. Ja tämän kaverin kanssa tuli tehty oikeasti niin hauskoja ihan parhaimmasta päästä, mutta tietty sitten kun aikaa kului ja tutustuin sitten Samuliin paremmin, niin sitten meni vielä crazymmäksi. No olisiko sulla joku, mitä niinku ekoi muistoi? No niitä on aika paljon oikeasti. Ja siis edelleenkin miettikää se, että siis pienempänä, kun on lapsi, kun on junnu, niin silloin vaan sulla niinku juolahtaa päähän asioita. Just oikein, että hei, tuossa on postilaatikko. Otetaan postit ja viedään ne niinku teäks himaa. Siis joku tulee kysyä sulta, että hei, miksi sä teit tän? No sit vaan silleen, että
En mä tiedä, me vaan tehtiin tää. Ensimmäisiä muistoja, mitä mulla on niinku, semmosia niinku aivopieruja, mitä on tapahtunut niinku nuoruudessa, niin oli ala-asteaikoina. Kyllä. Ja olisiko ollut varmaan ykkösluokalla itse asiassa. Ja yhden kaverin kanssa niin hengattiin tosi paljon ja oltiin niinku jygillä, eli pyörillä liikenteessä paljon ja pyöräiltiin ympäri niinku lähiasuinaluetta ja tälleen näin. Ja sitten jossain vaiheessa meillä tuli niinku todella hyvä idea. Ja mä en tiedä, mä en muista kunnolla tarkkaan, miten tää meni tää homma. Mutta me ajettiin tämän mun kaveri himaan, haettiin sieltä heijastinliivit, sitten haettiin kuulosuojaimet, ja me pyöräiltiin joku 500 metriä semmoiseen lähimpään, niinku, missä on suojatie, niinku liikenteen jakaja ja suojatie samassa. Ja me mentiin, niinku, mä menin toiselle puolelle ja kaveri meni toiselle puolelle, ja me pysäyteltiin vaan autoja siellä. Me oltiin jotain, niinku, mitä näitä valet parking-tyyppejä tai jotain työmiehiä. Ja me ruvettiin vaan pysäyttelemään randomisti ihmisiä niinku liikenteessä. Sitten sieltä tuli hirveä jono jossain vaiheessa. Ja ihmiset niinku rullasi ikkuna auki ja oli se, että hei, mitä te oikein teette äijät? Ja mä en siis, ei mulla niinku jälkikäteen mulla olisi pokkaa tehdä tollaista. Ei ois. Mut siis junnuna me tehtiin, se vaan että miksi ei tehtäisi Miksei? Joo, vitsi. Sitten mun huvittaa se, kun tossa ei ollut mitään muuta päämäärää kuin, että onko teillä pokkaa tehdä. Ja... Niin, ei, me vaan tehtiin se. Joo. En mä niinku, ehkä se oli vaan, että tehdäänkö, no miksei, mitä voisi tapahtua. Tää kaveri, se oli muutenkin tosi hullu villi kaveri, ja sillä oli semmoinen mainekin, että se uskalsi tehdä oikeasti kaikkea niinku tyhmää, mutta sitten joo, mä ehdin pelätä, että muuttuuko se koskaan semmoiseksi järkeväksi, mutta kyllä siitä tuli sitten semmoinen mukava, järkevä kaveri, ainakin mitä nyt viimeksi on siitä kuullut. Jep. No, noi liikenteen jakajat, niin mullakin on historiaa niistä silleen, että toisen parhaan kaverin kanssa ostettiin kaupasta jotain herkkuu ja sitten mentiin vaan istua siihen liikenteen jakajalle, josta mä oon aikaisemmaskin jaksossa kertonut se, kun ne yhdet tyypit yritti irrottaa sitä liikennemerkkiä, niin siinä kohtaa. Vaan niin kuin illalla istuttiin, mentiin syömään Marabou Dime-suklaata siihen. Ja sitten yksi autoilija pysähtyy siihen, että hei pojat, että ehkä tämä ei ole mikään hyvä paikka hengailla. Sitten me oltiin siinä, no hyvä on, ja lähtiin pois. Mikä tuosta tulee mieleen mulle? No. Mä joskus katsoin niinku yhden Dudesonit jakso. Ja siinä niinku meni hotellin katolle. Ne vei sinne pienen grillin ja söi ruokaa hotellin. Ne meni hotellin ne tikapuut seinää pitkin ylös. He meni sinne hotellin katolle syömään. Niin vähän sama, että eiköhän nyt ruveta sammuttelemaan grillillä ja tuonne alas istumaan. Vähän sama juttu. Eikö se ole vähän sopimaton paikka, pojat? Syödä suklaata liikenteen jakajan päälle. Joo. Millaisessa roolissa sun elämässä on ollut niin kuin isovanhemmat? Hyvä kysymys. Ne on ollut aika vähän mun elämässä silleen, että isän vanhemmat asui tosi kaukana ja ne oli tosi vanhoja jo silloin, kun mä synnyin. Että ei ehtinyt ole paljon niiden kanssa tekemisissä ja äidin vanhemmista isä halvaantui, kun mä olin joku 1-vuotias ehkä, niin sit en mä ehtinyt tavata sitä silleen järkevänä, että sit se ehti olemaan 10 vuotta silleen hoivakodissa puhekyvyttömänä. Äidinäiti oli pitkään semmoinen ainoa oikea biologinen isovanhempia niinku tosi mainio tyyppi, mutta sitten oli kans naapuri setä, kenestä tuli sit mulle semmoinen varaukki. Wow. Mitäs sulla oli mielessä? No ei mitään, toi oli semmoinen hyvä tavallaan alustus, että mulla tavallaan isovanhemmat on myös ollut tosi tärkeässä roolissa silleen, ja ainakin isän puolen isovanhemmat on ollut tosi isossa roolissa, sillä ne asu samassa kaupungissa, eli Keravalla, ja sitten tavallaan joka viikonloppu kävi niitä, no ei ehkä joka viikonloppu, mutta lähes joka viikonloppu kävi niitä luon yökylässä, ja kesällä mentiin mökille, ja sitten taas äidin puolen isovanhemmat, jotka on edelleen elossa, ja tosi mahtavia ihmisiä, ja mutta mulla oli todella 2 erilaista ukkia mun elämässä. Isän puolen isä oli todella rento, semmoinen, että mä muistan yhden tapahtuman, mä olin meidän mökillä, ja mulla oli sairaan tylsää mökillä, ja
Sitten mä rupesin heittämään niinku tikkaa. Sitten mä mietin, että vitsi, vois mennä vähän kauemmas tuosta tikkataulusta ja kokeilla heittää, tiiäks. Ja sitten mä aina osuin, tiiäks, siihen tauluun, ja sitten mä menin loppujen lopuksi ihan sairaan kauas. Sitten mä viskasin sen tikan sairaan lujaa, ja se osui yhteen meidän mökin ikkunoista. Ja sitten se niinku meni rikki, tiiäks. Ja mä olin heti silleen, että mitä vitsiä, oi hitsi, oho, hups. Ja mä menin ihan, tiiäks, mä en muista, miten siitä tapahtui sitten, että meni jotenkin tosi surulliseksi, mutta sitten niinku menin kertoa, tiiäks, muukille sen, ja sitten se oli vaan silleen, ei mitään, hei, näitä sattuu, vahinkoja sattuu, tiiäks, ja oli tosi semmoinen lohduttava. Ja mun äidin isä on ollut taas tosi semmoinen, niinku, ollut tosi niinku inspiroiva ihminen, mutta tavallaan samalla tosi jäykkä, ei voi sanoa jäykkä, jämäkkä, koska siellä on kumminkin niinku armeijataustaa. Just. Mutta meillä oli kumminkin hyviä seikkailuja, ja yksi semmoinen asia, minkä mä tein, mä en ehkä silloin tajunnut, että siellä oli niin iso vaikutus, mutta nämä mun äidin vanhemmat asu siis niinku Kuopiossa silloin. Joo. Ja sitten me mentiin Kuopioon, sillä mun ukki väitteli, eli mun äidin isä väitteli tohtoriksi itsensä noin 70-vuotiaana. Joo. Ja se oli päivää ennen mun ukin väitöstilaisuutta, kun se väitteli itsensä tohtoriksi. No niin, joo, nyt mä ymmärrän. Ja en mä tiedä, mun ukki joisin iltakahvia, ja mä sit niinku aivopyörynä niin laitoin suolaa sitten mun ukin kahviin, ja sitten se otti hörpyn siitä kahvista, ja mä laitoin aika törkeä paljon sitä suolaa. Ja mukki ottaa huikaa siitä kahvista, ja se lähtee saman tien juoksemaan, teeks vessaan, ja sylkee kaikki pois. Ja mä niinku nauraa, räksytän siinä vieressä, ja sitten mukki meni ihan hiljaiseksi, ja niinku suuttui siitä tosi paljon. Joo. Ja jälkikäteen mä olin silleen, hei, miten sä voit suuttua tollasesta, tiiäks? Mutta sitten se jälkikäteen niinku avasi sitä, että sillä oli tosi paljon niinku se mieli, tai se niinku ajatukset oli tosi vahvasti siinä väitöstilaisuudessa, ja se oli todellakin todella niinku tärkeä se väitöstilaisuus, että se meni niinku putkeen ja tälleen, ja siellä väiteltiin 2-3 tuntia jostain, ja en mä edes muista, se oli tosi tylsä tilaisuus pienelle lapselle, mutta silti. Mutta tämmönen keissi, ja Mä muistan, kun sä olit silleen innoissasi tosta suolakällistä, kun sä olit nähnyt YouTubessa yhdelle niinku samalla, joo, niin, tehtiin kans isälle tommonen, tai siis isälle. Niin inspiroituneena siitä. Joo, ja sit sä kerroit mulle siitä tosi silleen, mä tein mun ukille se suolakällin, sä olit niin se yes. Mut sit joo. Sillä oli seuraamuksia, mutta onneksi sanotaan, saatte sovittua. Kyllä me jotenkin saatiin totta kai sovittua silleen, että kyllä sit pidemmän aikaa niin se kaivo mun niin ukin sisäntä, mutta sitten saatiin onneksi sovittua se. Joo. Mutta mä en halua olla silleen niin liikaa nyt putkeen äänessä, niin kerro sä vaihteeksi joku, niin mä voin jatkaa sit yhdestä toisesta seikkailusta muukin kanssa. Joo. No, jatka vaan sieltä. Kun roskiksi kerätään näitä koirien jätöksiä, niin niistä on ollut meille iso ilo lapsena. Kun yksi talvi taas tämän saman kaverin kanssa tullaan koulusta, sitten on roskis täynnä sille, että se pursuaa niitä pusseja koiran. Oliko se roskis täynnä niinku niitä koiran jätöksiä? Joo. Okei. Niin sitten me siinä niinku niitä sille putosi jo maahan ja näin, niin sitten oltiin laittamassa takas, mutta sitten me keksittiin, että hei, näinhän voisi tehdä jotain. Sitten siinä vieressä oli päiväkodin piha. Alettiin heittelee sinne niitä pusseja. Ja sitten yksi mun luokkalainen tulee sieltä, koulupäivä on päättynyt. Hei, mitä te teette? Mä kerron tästä opettajalle. Ja sitten me ollaan vaan siellä, hei, älä. Mä kerron heti huomenna. Ja sitten me ollaan kauhean pettyneitä ja kuumotellaan siinä, kun kävellään kotiin päin. Niin. Mutta sitten me siinä matkalla tajutaankin, että ei itse. Huomenna on lauantai. Ei! Toivottavasti se ei muista sitä enää maanantaina. Ja ei se sitten onneksi muistanut. Vai ei. No miten se Ukin story, se toinen temppu? Mitä käy? No niin, ei siinä mitään toista källiä mä en tehnyt missään tapauksessa. No kerran mä sitä mun ritsalla jalkaa vahingossa kivellä. Okay. Mut sit se tuli. Se oli vahinko. Ei ollut vahinko. Okay. Se oli taas semmoinen aivopieru.
Vitsi, mä oon ollut kyllä villilapsi oikeesti. Tapahtuuko tää nyt seuraava story ennen tätä suolajuttua? Mä en muista kunnolla. Musta tuntuu, että ennen sitä. Koska sä olit aika Ei, se oli tapahtunut ennen sitä. Joo. Koska mä muistan, mä kerron tämän saman storin. Itse asiassa just siinä, kun mun ukki väitteli itsensä tohtoriksi, niin saman iltana oli sitten niinku iltatilaisuus, missä mu oltiin pyydetty pitää puhe. Oho. Ja mä sitten kerroin tämän saman. En tätä suolan kaatostoria tietenkään, vaan tämän, minkä mä nyt aion kertoa teille. Hauska. Nyt mä alan kertoa sitä nyt. Kova. Eli oli kesä, ja mä oon ensinnäkin tosi kiitollinen mun ukille siitä, eli mun äidin isälle siitä, että hän on opettanut mut niinku kalastamaan. Hän opetti mulle, kuinka perataan joku kala. Mä en osaa noita sitten. Mäkin oon unohtanut sen, mutta mä muistan. Se opetti mulle silleen näin, ja sitten se veti ne silleen nopeasti, ja sitten se oli siinä. Mutta sitten oli yksi tai se oli itse asiassa 2 keissiä, mitä tapahtui, kun me oltiin järvellä soutuveneellä. Yksi keissi oli semmoinen, että me oltiin mato-onkimassa. Ja sitten me tietenkin istutaan molemmat veneen niin kuin toisessa päissä. Ja sitten olisiko se ollut eka heitto, minkä mun ukki heittää mato-ongella. Ja se heittää sen niin kuin silleen, että se siima vähän niin kuin ruoskalla ja tulee. Ja sitten menee näin. Ja sitten yhtäkkiä mä tunnen, että joku on mun poskessa kiinni. Ja mä oon silleen, ei mikä hitsi tässä mun poskessa on kiinni. Niin se mato-ongen koukku jäi mun poskeen kiinni. Mutta onneksi mun ukki alkanut niinku riuhtaa sitä tällä tavalla irti. Mä vaan tunsin, että joku on tässä. Ja sit mä otin siitä koukusta kiinni ja vedin sen vaan irti. Ja mä oon silleen, että kato. Ja sit mä heitin sen takas siitä. Mutta jännä, että se otti jotenkin varmaan ihoon kiinni. Tai sille jotenkin tänne, että se ei niinku sattunut silleen. Se vaan, joku jäi tiiäks. Erikoisesti. Mutta sitten tämä toinen keissi oli semmoinen, että tämä tapahtui samalla järvellä vielä. Järven nimeä mä en saa kertoa, koska se on erittäin salainen järvi, koska sieltä saa paljon kalaa. Joo. Niin sama järvi, ja ennen kuin oltiin lähdössä järvelle, niin mukki oli silleen, että hei, onko Samuli kaikki kalastuskamat messissä? Mä olin silleen, että on. Okei, Samuli, sun homma on nyt kiinnittää toi veneen pohjatappi kiinni. Mä olin silleen, että selvä, okei. Laitoin sen silleen kiinni. Mä luulin, että se oli niinku kunnolla kiinni. Sitten me laitettiin kaikki kalastuskamat veneeseen, silleen haavit ja virvelit ja uistinpakit ja kalapappi, eli se tainnutuskapula. Ja sitten työnnettiin vene vesille. Mukki lähtee soutaa. Mukki oli sairaan niinku skrode äijä, se lähti soutaa. Ja oltiin keskellä järveä, niin sitten yhtäkkiä veneen pohjatappi lähtee irti. Ja sit mä oon ihan itse paniikissa silleen, ja sit ukki alkaa heittää vähän ärräpäitä siinä, ja sit ukki lähtee äkkiä soutaa rantaan, ja se oli silleen, että joo, laita se tappi kiinni sinne, mä laitan sitä, mä oon ihan itku puserosta, silleen, ei mitä vitsi, tää tapahtuu, me hukutaan ja upotaan tänne kohtaan, ja sit mun ukki onneksi niinku saa soudettua sen veneen rannalle, tiiäks, ja sit ukki ottaa niinku jonkun sen, niin kuin, millä se kala tainutetaan sen, niin kuin sen puunun, ja sitten se hakkaa, tiedätkö, se kunnolla sen venetappi sinne kiinni. Ja nyt se ei niin kuin ainakaan lähde irti, eikä lähtenyt. Joo. Ja selvittiin. Ja itse asiassa täällä samalla järvellä on tapahtunut paljon asioita, ja nyt mä muistin just yhden kolmannenkin keissin. Tämä oli semmoinen pieni keissi, lyhyt tarina, ytimekkäästi. Tiedätkö, kun sä menet soutuveneeseen, niin sit sun pitää astua sinne tosi silleen varovasti, koska se on tosi semmoinen... Joo. Helposti menee nurin. Just näin. Ja me lähdettiin rannasta, ja mä taisin astua jotenkin vähän vinoon, ja se meidän vene kaatui. Niin mä ja mun ukki niin kuin molemmat upottiin sinne järveen, ja kaikki uistipakit ja kaikki on sieltä. Ja sitten vedetään vene takas rannalle, ja no niin, eiköhän kokeilla uudestaan, ja sinne kaikki tavarat, ja aivan kaikki, mutta noin niin kuin tosi niin kuin mahtavia tarinoita ja mahtavia muistoja silleen. Ja... Joo, noi on ollut mun mielestä niin ikonisia, että mun on tehnyt silloin mieli tehdä niistä joku sketsi aina, joku sketchishow, niin kuin Joo. Tilipitappiukki alkaa heittää ärräpäitä, kun taas menee kaikki pieleen. Joo, sit vois tehdä oikeasti jonkun sketsisarjan. No, sitten serkkujen kanssa mulla kävi tämmönen. Ootteko te valmiita? Tää on legendaarisimmasta päästä siis. Oltiin pikkupoikia ja se oli mukavaa kesäaikaa. Vietettiin
mummolassa, jossa oli aina kaikkea actionia vähän se muutenkin. Katsottiin leffaa. Mitä leffaa te katsotte, muista? Se oli joku Beverly Hills Kyttä. Okay. Niin sitten aina mainostauolla. Mentiin vaan ulos pyörimään. Yksi kerta keksittiin mennä vaan siihen metsään, mikä siinä on, ja sitten sen metsä läpi. Ei siinä mennyt kauaa, kun sitten pääsi bussipysäkille, ja sitten siinä menee semmoinen tie, missä autot menee kovaa vauhtia. Me oltiin tosi vähissä vaatteissa on niinku jo valmiiksi. Oli kesä, oli lämmintä ja oltiin silleen rennosti liikenteessä, niin sitten en mä tiedä miten me keksittiin, mutta me ruvettiin vilauttelee. Sitten meni niin villiksi, että Kelle te vilauttelette? Metsäillä? Autoille, kun ne meni kovaa vauhtia ohi silleen, että kun me tiedettiin, että ne ei voisi pysähtyä, kun ne menee niin lujaa, niin sitten... Tuohon autossa jarrut. No, mutta siinä oikeasti mentiin 100 tai 80. Ja sitten me niinku vilautettiin just siinä, kun se on niinku osu meidän kohdalle, ettei niinku yhtään ennen sitä. Sitten tehtiin, se eteni lopulta siihen, että housut kinttuihin, siinä on se penkki siinä bussipysäkillä, ja sitten ne bussipysäkit oli vielä semmosia, että kun nykyään ne on semmosia lasisia. Joo. Mutta silloin ne oli semmoisia, että ei niinku nähnyt, ketä bussipysäkissä istuu, jos on ihan siinä seinässä kiinni. Aivan. Sitten housut kiintuissa ja paita tässä haarojen edessä. Ja sitten kun auto tulee, niin mä ja mun 2 serkkuu yhtä aikaa hypätään siitä penkistä, harpataan siihen bussipysäkin eteen ja paidat tälleen naamaa eteen. Eli toi liike, minkä Otso teki, oli niin sanotusti helikopteriliike. Joo, sitten siinä kävi sitten onneksi sitten niin, että me ei innostuttu liikaa, kun sitten siinä oli myös semmoinen risteys, mistä sitten tuli auto. Ja tähän mennessä me oltiin osattu välttää ne, mutta nyt ei tajuttu, ja sitten se kääntyi just sinne meidän suuntaan, ja sitten se pysähtyi siihen bussipysäkille. 2 semmoista naista tulee siitä autosta, jotain, ne oli semmoiset virkamerkit kaulassa, että ne olisi jossain virallisissa hommissa jotenkin jossain KRP. Toimistolla tai missä. Okay, ja sitten ne oli meille sille, hei, mitä te pojat, tommoset termospullon kokoiset pojat niinku esittelette täällä teidän... Ja sitten sukukalleuksia. Sitten mä olin silleen, en mä muista enää, mitä mä sanoin. Miksi ei? niin, miksi ei? Just tämä. Sitten kai mä sitten pyytelin vähän anteeksi siinä, ja sitten serkut lähti jo vähän edeltä pakoon, ja sitten mä menin perässä, ja sitä muistellaan aina lämmöllä. Joo. Se on itse asiassa mulla tuli taas yksi tarina mieleen, tai semmoinen tilanne mun omassa elämässä, ja tähän niin kuin liittyy mun isän isä. Oltiin Heinolassa meidän kesämökillä, ja mä olin pieni poika silloin. Muistan, mä olin ukinkaan rannassa, muukki teki niin kuin puukolla, jotain, varmaan johonkin, avustuspönttöön teki jotain puita tai jotain. Sitten muukki oli mulle silleen, että okei Samuli, mä lähden käymään tuolla ylhäällä, mä jätän nämä tavarat tähän, älä koske tohon puukkoon. Mä käyn nopea tuolla. Oota tässä. Ja arvaa mitä tekee. Noniin. Pikku Samulipoika. Tarttuu siihen, mihin ei saanut tarttua. Just siihen, eli puukkoon. Joo. Ja Samuli ottaa puukon käteen, ottaa puukalikan sitä pöydältä. Ja mä muistan vielä sen, että mä aloin veistää niinku itteeni päin vielä. Eli se on niinku ensimmäisen luokan virhe, jos käsittelet puukkoa. Niin sä rupeat veistää ittees päin. Ja mä muistan vielä, kun mulla oli se puukapula kädessä. Ja sit se oli semmoinen pieni oksan kohta. Ja sit mä sitä yritin niinku vääntää. Ja sit se puukko lipsahti ja suoraan tuohon sormeen. Ja sen takia nyt sä näet tuossa tuo arve. Siinä on vieläkin arpi. Jo. Kyllä. Ja tää arpi muistuttaa siitä niinku ensimmäisestä tilanteesta. Ja mä muistan, muukki oli ottanut varmaan 4 askelta. No ehkä vähän enemmän, 5-6 askelta. Se käänsi silkänsä, käveli 10 metriä ja heti kuuluu mä rupean itkemään, tiiäks. Ja mulla on hirveä syvä haava, tiiäks. Ja mua ei niinku viety mihinkään niinku sairaalaan tai mitään. Et sit mummi ja ukki haki pyyhkeen ja sitten käärin mun sormen siihen ja sormi on tallella, ei tarvinnut leikkaa irti tai mitään.
Ai se meni niin syvälle. Menikö se just tuohon niveleen? En mä tiedä tossa. No tossahan se on. Vaikea näyttää, kun meidän kamera on kaukana, mutta jos näette livenä, niin voitte tulla kysyä, että ei näytä se haava, niin mä näytän se sitten. Paljon on tommoista, mutta hei, kuunnelkaa vanhempaa sukupolvea, siellä on paljon viisaita asioita. Just näin. No me tehtiin vähän viattomampia källejä just kavereille. Ja yksi näistä legendaarisimmista on semmoinen, mikä kuvattiin kanssa videolle, ja se video on edelleen hyvässä tallessa. Tämä sama kaveri, jonka kanssa saatiin näitä älyväläyksiä tyhjentää postilaatikoita. Ja tässä oli nyt enemmän kavereita mukana, ja jopa tämä kaverin isä oli mukana tässä, se oli hauskaa. Me puettiin mut sen näköiseksi, että mua ei tunnista, mulla oli peruukki. Ja sitten semmoiset vaatteet, mitä mä en yleensä pukisi, semmoiset mahdollisimman aikuisen näköiset. Ja sitten papan vanha Finlandia vodka-pullo, jota me käytettiin tämmöisenä rekvisiittana monessa muussakin meidän videossa, kun leikittiin spurguja. Mitä tekee pikkupa? Leikitään spurguja. Se annettiin mun käteen ja sitten mä menin paperinkeräysroskikseen piiloon. Ja sitten laitetaan tää kaverin isoveli viemään paperit paperinkeräykseen. Ja me tehtiin silleen, että pyydettiin just tätä kaverin isää, että se voisi niinku pyytää tätä isoveliä viemään näin, että se varmasti uskoisi ja olisi silleen, okei, no mä vien. Ja sitten me laitetaan kamera valmiiksi ja mä oon siellä keräyslaatikossa ja sitten vähän ajan päästä kävelee se kaveri isä ja sitten se sanoo siinä meille, että joo, että isoveli tulee ihan kohta. Ja sitten me ollaan ihan innoissaan ja sitten se lopulta tulee ja avaa se paperikeräysboksi ja mä vaan huudan siellä se pullo kädessä. Ja sitten se tiputtaa ne paperit vaan se. Herra Jumala, mitä vitsiä. Mä rupean nauraa, ei mulla pysy pokkaa. Sitten sekin naureskelee ja sitten lähtee pois ja sitten loput kavereista tulee sitten oven takaa. Ja revetään ihan valtavaa naurua. Källi onnistui. Niin varmaan mitä mulle tuosta tulee mieleen, niin kaikista parasta tuossa on se, että sun kaverin faija oli mukana siinä auttamassa järjestää tämän koko jutun. Se oli iso juttu. Joo. Ei ole muita källejä tehty silleen vanhemman avustukseen. Jep. Jotenkin nuo kotikeräyspaperiboksit, ne oli meille semmoinen, että niinku... Toinen koti. Että me niinku muuallakin piilouduttiin niihin ja muuten vaan silleen hihiteltiin siellä ja sitten aina kun tuli joku tyyppi ohi koiran tauluttaja tai semmoinen, niin sitten piti ollakin ihan hiljaa, että se ei vaan tulisi sinne. Me kuumoteltiin ihan sikana. Siitä sai vähän jännitystä elämää. No. Joo, kyllä se oli semmoista niinku adrenaliinihakua. Seuraava asia, mikä mulla on täällä listassa, on vielä nuoruusaikoina tapahtunut asia. Itse asiassa säkin olit tässä mukana ja tästäkin on videotodistetta. Otsikko on Mikromunakas. Ei, yes! Tämä on niin paha. Ja se, missä me tehtiin se, siellä oli niin tiukat säännöt, että siellä ei niinku ikin saanut sotkea mitään. Sehän vaan sai meidät entistä enemmän innostumaan. Joo, ja siis tämä rakas kaveri, kenen luona aina välillä käyty, niin hänen isänsä oli todella tarkka. Turhan tarkkakin niin, monesti. Turhan tarkka voisi sanoa. Tietyissä tapauksissa oli myös tosi rento ja mukava. Mutta sitten, jos kysyy, että Samuli, mitä sulta jää päällimmäiseksi tästä henkilöstä mieleen, niin sanotaan, että se oli tosi tarkka. Välillä aika ankarakin. Sullakin varmasti riittää storia tästä kaverista. Sä voit kertoa vaikka seuraavaksi, mutta kerrotaan tämä mikromunakas keissi ekana. Ja nämä oli taas näitä niinku nuoruuden niinku pläjäyksiä niin sanotusti. Ja itse asiassa sä osaat varmaan ehkä vähän paremmin alustaa tänne. Joo, no ensinnäkin, muistatko, tulikohan tää Dudsoneilta tää? Ei. No okei. Itse asiassa se lähti siitä, kun mä tämän saman kyseisen kaverin luona, jonka tehtiin tämä mikromunakas video, niin mehän kokeiltiin yhdellä kananmunalla, että mitä tapahtuu. Aikaisemmin, Joo. No niin, nyt me laitettiin 3 kananmunaa. Joo, nyt laitettiin 3 kananmunaa. Joo, tää koko juttu oli niin eeppinen, että
me tätäkin suunniteltiin sille, ei vaan tämä mikromunakas juttu, vaan että me oltiin Yökylässä, niin se vaati semmoista vankilapaon kaltaista tarkkaa suunnittelua, että miten me saadaan järjestettyä tämä, koska tämän kaverin vanhemmat oli poissa, ne oli reissussa ulkomailla, ja sitten tämä meidän kaveri oli hoidossa jollain sen tutuilla, ja sitten huijattiin niitä, että Otsolla on nyt Yökyläsynttärit, että se menee sinne. Ja sitten mä annoin vielä mun puhelinnumeron sille, ketä oli tästä kaverista vastuussa, jos sattuisi jotain. Mutta sitten me mentiinkin tämän kaverin tyhjään kämppään. Vietettiin koko yö, valvottiin koko yö. Käty! Oltiin vaan kolmista ja sitten me tilattiin pizzakebabit ja Vedettiin niinku aikuisten elämää, voisi sanoa niin sanotusti. Joo. Jos te olette katsonut Yksin kotona ykkösen, siinä kun se jää yksin sinne kotiin, niin vähän samanlaista lifea. Kyllä. Joo, se oli tosi nastaa. Ja sitten sieltä on just tämä mikromunakas keissi, kun sitten kuvattiin se. Ja sitten meillä oli taas nämä spurkuroolihahmot päällä, kun hassuteltiin siinä. Ja Niin sketsihahmot tai silleen, Joo. jos sanoo, joo. joo, sketsihahmot. Ja sitten siinä kesti kauan ennen kuin alkoi tapahtua mitään. Ja sitten ensin eka räjähti ja oltiin ihan, mitä vitsi? Ja sitten räjähti toinen. Ja sitten kun se kolmas räjähti, niin sitten se räjähti niin, että se just kuvasi silleen, että se puhelin oli ihan siinä sen mikron oven edessä, että näkee varmasti sinne mikron sisälle. Sitten se räjähtää. Ja sitten se räjähtää niin, että se ovi vaan aukeaa väkisin. Joo. Ja sitten ne on niin kuin levii vähän siihen mikron ulkopuolelle ne jämät. Ja sitten kun katsotaan mikron sisälle, niin ai. Ja hirveä niinku, tiedätkö, semmoinen, ei savu, mutta semmoinen niinku höyryävä savu nousee, tiedätkö, että mikrosta, ja sitten tämä kaveri on ihan paniikissa, tiedätkö, että ei vitsi, tämä mikro syttyi tuleen, tiedätkö, ja sitten äkkiä ove aukeaa, ja sitten semmoinen, ja sitten Joo, ei sit sattunutkaan onneksi mitään semmoista ei. vakavampaa. Ja sitten me oltiin niin innoissaan, kun kuvattiin se video, että voitaisiin, että vitsi, kun tämä kaverin isä näkisi tämän videon, niin sitten lähetettiin terveiset, että kun sä oot nyt siellä ulkomailla, niin haistapa. Ja me oikeasti vihattiin suunnilleen siihen aikaan sitä tyyppiä. Meillä oli jo niin kuin paljon sitä vastaan. Niin, eikä se ollut se ei ollut silleen pienistä asioista, mistä se johtui, vaan koska se johtui myös siitä, että tämä meidän kaveri isäni oli todella epäoikeudenmukainen meidän kaveri kohtaan. Just näin, joo. Se niin kuin nostatti minussa ja Otsossa tosi paljon tunteita, mutta myös samalla kun me jaettiin tätä niin kuin meidän omille vanhemmillekin, niin nekin oli silleen, että eihän tässä ole niin kuin hyvän aika mitään järkeä. Kyllä. No sitten oli tämä nyt toisen kaverin faija, josta ollaan aikaisemminkin puhuttu, se oli sitten tämmöinen vastakohta. Joo, tosi semmoinen rento. Joo, ja sille kelpasi tehdä källei tälle, kestä aikaisemmin nyt puhuttiin, niin tälle me ei uskallettu ikin tehdä paljon mitään, mutta sitten tämä rennompi kaverin faija, sille me yritettiin yhtä sun toista just sitä kokismentoskäliä, jossa me ei ikinä onnistuttu, mutta sitten yksi källi, missä suunnilleen ainakin puoliksi onnistuttiin, valkosipulikälli. Se oli niin outo källi, että me oltiin tätä meidän kaveria. Tässäkin oli semmoinen pitkä suunnittelu. Tämä lähti niinku semmosesta, tai mä olin vaan tässä niinku mukana samaan aikaan, kun tämä tapahtui. Mutta siis tämähän lähti vissiin siitä, että hei, saatiin idea. Mitä jos tehtäisiin tämmöinen asia? Joo. Ja sitten te lähditte toteuttaa sitä. Joo, sille, että hei, voisit sä kysyä sun faijalta, että mitkä on semmoisia ruokia, mitä se inhoaa? Että voitaisiin laittaa niitä saaviin tai ämpäriin, ja sitten laitetaan sen huoneen siihen oven päälle, kun se on vähän raolla, että sitten kun se avaa se, niin sitten se saavi kaatuu sen päälle. Ja sitten sitten se oli hauska, kun se kaveri kertoi, että kun se oli kysynyt faijalta näitä, niin sitten siinä oli vähän selittelemistä, että minkä takia se kysyi, mutta meni kuitenkin läpi. Ja sitten me, ennen kuin se tuli kotiin se faija, niin me vaan pilkottiin valkosipulia. Niin, te olitte melkein jäämässä niinku rysän päältä kiinni. Joo. Okei. Ja sitten mun mielestä siinä olikin vielä se, että se kysyi, että
että ootko sinä tehnyt jotain ruokaa täällä, kun täällä haisee näin mausteiselta. Ei, me ollaan mitään tehty, että. Mä olin unohtanut ton. Ei me sit laitettu enempää, kun me kuultiin, että se vihaa valkosipulia, niin sitten vettä ja sitten valkosipuli-silppua siihen sekoitettuna ja sitten laitettiin. Oliko siinä pelkästään sitä? Oli. Vettä ja okei, joo. Se meni suihkuun. Ja sitten kun se on jännä, että se jotenkin, se oli se saavi siellä oven yläpuolella. Ja se ehti niin kuin mennä parikin kertaa siitä niin kuin läpi, ilman että se avasi sitä ovea enempää ja että se olisi pudonnut. Ja et vasta kun se tuli suihkusta, niin sitten se avasi se oven kunnolla ja sitten levisi kaikki. Se oli vaan se niinku käveli, ei kun se tapahtui, siihen tapahtui silleen, että taas sitä siis niinku kamerakuvasta, tai se kuvattiin, niin se näki sen sun kameran, että se kuvasi, että oli rekki päällä, se otti sen ja käänsi sen niinku linssipuoli alaspäin, ja sitten kuuluu muutama askel, ja sitten kuuluu koli, ja sitten kuuluu, että voi ja sitten kuka tämän teki? Nyt siivoamaan saamari. Kenen idea tämä oli? No niin, tää muistetaan. Ja kyllä se sitten osasi vetää sen nauruksi. Ja sitten se oli hauska, se itsekin sai naurut siitä, kun se oli, no etpä saanut ainakaan kameralle tätä temppua. No voi vitsi. Sinä iltana me lähdettiin muistaakseni katsoa lätkämatsia vielä. Oliko se samana iltana? Joo. Ai jaa. No mutta mieti siis oikeasti. Se oli tosi nastaa. Pitää miettiä silleen nyt tulevaisuudessa, että jos mun omat lapset tulevaisuudessa tekisi jotain tällaista, tai mun lapsen kaverit, niin miten sä itse suhtautuisit? No se riippuu källistä ehdottomasti. Et kunhan mua ei satu, niin... Niin jos joku laittaa, no joo, en mä keksi mitään hyvää, pyörän jarrut vaikka hajottaa ja sitten tulee hirveä alamäki. Tämä sama kaverin faija, niin me onnistuttiin tekemään sille yksi loistava pilapuhelu. Joo. Ja kaikenlaisia pilapuheluviritelmiä me yritettiin, ja useimmat niistä oli niin kämäsiä, että me vaan soitettiin tuntemattomasta numerosta. Ja se oli tosi siistiä, kun pelkästään saatiin käännettyä se silleen, että meidän numero ei näy. Wow. Monesti oli vaan niitä, että soitetaan vaan tälle tyypille ja ei sanota mitään. Ollaan vaan hiljaa, kuunnellaan, kun se on sieltä. Onks täällä ketään? En mä tiedä, siis oisa meillä ollut pokkaa niin kuin heittää jotain läppää. Niinhän me joskus tehtiinkin. Joo. Mutta useimmissa tapauksissa me ei vaan haluttu puhua mitään, koska meillä ei kestänyt pokkaa. Joo, ja me pelättiin kans ehkä, että paljastuttaisiin. Mutta joo, siis pokka ei kestänyt. Ja nimenomaan tämä paras pilapuhelu, mitä soitettiin, niin oli sellainen, että meillä oli jäätävän hyvä suunnitelma. Eikö me tehty tässä ihan erilliset äänityksetkin silleen, niin kuin, että... No ei, se oli sen jälkeen sitten. Okei, joo. Joo, kun me huomattiin, että pokka ei pysy, niin me ruvettiin äänittää. Joo. Ja sitten soitetaan nauhurilta niin kuin se, mitä me halutaan sanoa. Mutta joo. Mutta tämä on niin legendaarinen siis. Me tiedettiin, että tämä meidän kaveri on sen faijankaan mökillä. Ja kun mehän oltiin just vähän kateellisia. No joo, vähän. Ja me ei ole rehellisesti tiedetty oikein, että mitä ne siellä mökillä tekee. Meitä kiinnosti se, kun ne vietti niin pitkiä ajanjaksoja kesällä siellä. Ja meillä oli vähän ikävä tätä meidän kaveri. Me oltaisiin haluttu hengaa sen kanssa. Niin sitten keksittiin, että yöllä soitetaan. Se oikeasti, niin kuin legitisti yöllä. Joo. Keskellä yöllä. Mä olin itse asiassa teillä yökylässä silloin. Just näin, joo. Kahdestaan suunniteltiin semmoinen pränkkipuhelu, että hei, mökkinaapurista iltaa. Kun mä olin viemässä roskia tonne roskikseen, mä huomasin, että se oli pistetty nurin. Ja sitten kun mä menin vähän sinne tielle katteleen, niin mä näin, että karhu oli köpöttelemässä sinne teidän mökille päin. Että jos sulla sattuisi ole tyynyn alla tämmönen hirvikivääri, niin nyt kannattaa ottaa esille. Tää oli se, mitä me suunniteltiin, että mä sanoisin. Mutta siinä kun se vastasi ihan pokkana, kun me soitettiin,
mökkinaapurista iltaa. Ja sitten kun se vastasi pelkästään se iltaa, niin me oltiin jo siinä kohtaa päästy niin pitkälle, että wow, että se uskoo meitä. Se oikeasti uskoo meitä. Sitten me alkoi naurattaa niin paljon, että kun lähdin puhua siitä, niin kuin nytkin meitä naurattaa, niin pelkästään kun olin puhumassa siitä roskiksesta, niin kun mä olin menossa sinne roskikseen, sitten piti alkaa niinku yskivä. Sitten lopetettiin se puhelu ja yritettiin nauraa naurut pois ja sitten soitettiin uudestaan. Niin mikä roskis? Vastaan se niinku tiesi, että vaikka se oli tuntematon numero, se tiesi, että siellä on se mökkinaapuri. Että mitä sä olit sanomassa? Niin mikä roski missä? Ja sitten taas meni pokka ja ei siitä tullut mitään. Ja sitten se feilas. Mä ajattelin, että no kun soittaa tuntemattomasta numerosta, niin kai sitä voi laittaa viestinkin tuntemattomasta numerosta. Niin sitten mä kirjoitin mun taitavilla kirjoitustaidoilla sitten pitkän viestin, että joo tämmöistä, että mitä mä just äsken sanoinkin, että karhu oli kävelemässä sinne päin, että kantsi ottaa haulikko esiin. Ja sitten se, ei me tajuttu, että sitten siinä näkyy se numero. Se ei toimi samalla tavalla tuntematon numero, sit kun lähettää viesti. Ja sitten siinä näkyy, että pojan kaveri Otso niinku laittaa viestiä. Sitten. Siis kelaa oikeasti se, että niinku, sulle eka soitetaan pari puhelua silleen, joo, mökkinaapurista iltaa. Joo, että kun sitten niinku ensimmäinen puhelu katkee, tyk. Sitten menee vähän aikaa, tulee toinen puhelu. Niin mitä? Niin mikä oli, tiiäks? Joo, että nähtiin karhu siellä ja tälleen, tiiäks, pälä, tiiäks. Ja sitten taas katkee puhelu. Ja sitten menee vähän aikaa. Ja sitten tulee tiit. Ja sitten tekstiviesti. Joo, Otso lähetti viesti. Sitten siellä lukee, että joo, mökkinhaapurista iltaa. Mitäköhän se on kelannut siinä hetkessä? Niin. Silleen, että joo, ja vitsi, musta tuntuu, että me sitten soitettiin vielä kerran. Ja sitten se vastasi siellä, että terve Otso. Ja sitten poltin, no ei, nyt me epäonnistuttiin. Ja sitten se olisiko se yrittänyt sitten vielä soittaa mulle, mutta sitten ei vastattu. Ja sitten se laittoi viesti, että kiinni jäitä. joo. Oi hyvänen aika sentään. Tätä oli kiva sen ikäisenä kertoa sukulaisillekin. Ihan silleen, siinä aina kun kertoo sitä vitsin, joka kerta menee pokka, se on niin hauska juttu. Mut hei, silloin toisessa jaksossa käytiin ala-astetarinoita lävitse. Joo. Tai siis ei tarkennettu sitä niin paljon siihen niinku kouluun, mutta niinku semmoinen pintaraapasu. Joo. Ja sit sä kerroit siitä yhdestä opettajasta, Joo. joka toimi siis mulle liikunnanopettajana ja sulle sitten nelosluokalla opettajana teille. Joo. Niin siellä oli myös yksi keissi, mikä tapahtui. Joo, on ollut tämä yksi rasittava tyyppi, ei ole nyt keksitty sillä mitään hauskaa nimeä, ketä on niinku toistunut näissä muissakin jaksoissa, bustas melkein meikäläisen siitä opettajan salakuvaamisesta ja näin, niin sama tyyppi oli silloin mun luokalla. Se vaan ihan huvin vuoksi niinku halusi kiusaa sitä meidän opea silleen, siis silloin oli vessahätä ja se... Ja tää oli just se Hitlerin näköinen opettaja. Joo, luokkakaverilla oli vessahätä ihan tosissaan ilmeisesti, että hei, voinko mä nyt mennä vessaan? Et. Hei, please, mun rakko halkee kohta. Voinko mä virtsaa tohon lavuaariin? No sehän ei nyt käy. Ei oikeesti, päästä mut vessaan. Hei, voinko mä sitten virtsaa tuohon sun laukkuun? Ja sit sillä meni Ervosi lopella, kun tähän mennessä oli ollut ihan semmonen tyyni. Niin nyt se oli se. Sitten siihen aikaan meillä oli semmonen, että me pidettiin luokan ovia auki aina käytävälle. Niin sitten sä kuulit tämän huudon toiseen luokkaan. Niin kuin.
siinä meidän ala-asteella oli semmoinen pitkä käytävä, ja te olitte siellä toisessa päässä, me oltiin toisessa päässä. Niin mä olin joku, en mä tiedä mikä tunti me oli kesken, mutta oli just semmoinen joku hiljainen hetki luokassa. Niin sit yhtäkkiä kuuluu vaan. Jotain hirveätä huutamista, tiiäksä, niinku. Mä oon silleen, että okei, tuolla on joku niinku, selvästi joku keissi menossa, että. Joo, ja vaikka se raivos noin kovaa ja oltiin järkyttyneitä kaikki, niin silti tää ei suostunut niinku rauhoittua tää poika. Se vaan sit jatkoi sit, no anteeksi, ei sun tarvitse noin hikeentyä. Oot sä muuten sukua Hitlerille? Ja sit siinä tuli se, mitä kaikki oli, niinku, se niinku sanoi kaikkien meidän puolesta sen, mitä niinku oltiin ajateltu siitä. Vihdoinkin päästi se ulos. Ja ei se siihen varmaan vastannut mitään. En mä muista, että se olisi vastannut siihen enää, mitä se oli sen verran mauton läppä, vaikka kyllähän se siltä näytti ja näin. Mut näytti siltä, näytti miltä tai ei, niin mut silti edelleenkin on sitä mieltä, että yksi parhaimpia ala-asteopettajia, mitä oli. Kyllä, oli se, joo. Terveisiä vaan sinne jonnekin. Missä ikinä ootkaan. Joo. Sitten vielä tää ala-asteelta tää Fättärin lato. Tää oli niin crazy juttu. Me vaan itse kutsuttiin keskenään sitä Fättärin ladoksi, mutta Fättäri oikeastaan asui jossain ihan muualla. Meillä vaan meni vähän nämä nimet sekaisin ja näin. Me ei oikeastaan tiedetä, kuka siellä ladossa asui. Ja siis se oli semmoinen niin kuin meidän asuinalueelle, missä me nuorena asuttiin. Se oli semmoinen niin kuin vanha niin kuin maalaistalon alue. Et siinä oli semmoinen vanha rintamamiestalotyyppinen niin kuin maalaistalo, ja sitten siellä oli niin kuin vanha navettarakennus, ja sitten oli vanha semmoinen niin kuin latorakennus. Kyllä. Ja se oli semmoinen aika iso pihapiiri. Joo. Aluksi yhdellä liikkatunnilla oltiin purkkista siellä, ja siinä oli siis semmoinen hiekkakenttä, ja sitten me aina kun potkastiin se pallo siinä purkkiksessa, niin sitten me innostuttiin menee piiloon just sinne, missä on se lato, ja se oli just siinä metsän reunalla, ja sitten en mä muista, että me oltaisiin tehty mitään sen kummempaa, mutta sitten sen kesken tai siinä liikkatunnin lopussa se ladon mies lähti meidän perään, ja sitten se oli sitä mieltä, että me ei saataisi hengaa siellä. Ei me tiedä, mitä siellä niinku tapahtui niissä ladoissa ja näin, mutta jotenkin se oli kaikki semmoista tosi aution näköistä ja silleen. Se oli tosi niinku semmoinen, aina kun sitä vaikka pyörällä ohitte, niin se oli tosi niinku semmoinen spooky. Joo, spooky place, pelottava paikka oikeasti, ja joo. Mä en itse henkilökohtaisesti koskaan nähnyt sitä talo-omistajaa. En ikinä. Joo, mäkin näin se ainoastaan kaukaa ja silleen epäselvästi. Ja sitten sillä liikkatunnilla se sitten tuli puhua niille meidän opettajille, että me ei saataisi mennä sinne ja näin. Mutta mehän innostuttiin mennä sitten koulun jälkeen. Niin vielä enemmän. Totta kai kun sua kielletään, niin sä haluat mennä sinne sitten. Joo, just näin. Ja sitten me kerättiin niin iso porukka, että sinne tuli mukaan oikeasti semmoisia niinku siinä aikana niinku suosittuja tyyppejä Keravan keskustasta, just sieltä täältä ihan toiselta puolelta Keravaa. Ja musta se oli niin siistiä, että ai tämäkin ihminen on täällä. Kaikki kokoontuu tänne, wow. Yeah. Ja sitten vain harva meistä kuitenkin sitten meni sinne talolle. Että ne muut venas siellä kauempana, hengas vaan. Mutta sitten valioyksilöt meni sitten sinne ladolle ja mä olin yksi niistä. Ja sitten ne muut oli semmosia lätkäjätkiä ja olisiko niitä ollut 2 tai 3 mun lisäksi. Joo. Sitten me huudeltiin siinä ladon läheisyydessä kaikkea rivoa ja vilauteltiin kanssa siinä. Yksi mistä toi tulee toi niinku vilauttelu? Tai silleen, että en tiedä. Joo, ei mennä vilautteluun sen enempää. Joo, hetken siinä kun huudeltiin kaikkea rivoa, niin sitten siitä tiheästä metiköstä näkyy, kun sitten hahmo lähestyy meitä, väistelee niitä puita. Ja sitten just kun mä näen sen, niin mä tajun, että ne muutkin kaverit näkee sen. Ja sitten tämä meidän luokan komein tyyppi, ketä oli siinä mukana, niin
se huutaa ihan täysin. Se tulee! Ja sitten lähdetään niin lujaa, kun vaan päästään pakoon. Ja jopa ne, ketkä oli siellä kauempana, nekin lähti ihan täysin. Ja sitten me mentiin autotien yli ja sitten siinä tuli semmoinen syvä oja, jonka yli loikattiin ja sitten yhden niiden tyttöjen kenkä jäi sinne ojaan ja siinä kun juostiin pakoon ja juostiin niin pitkälle kuin vaan päästiin ja sitten pikkuhiljaa mentiin takaisin ja nyt siihen oli taas sitten liittynyt pari tyyppiä lisää siihen meidän jengiin. Ja paljon siellä oli siis kaiken kaikkiaan porukkaa, mitä veikkaa? Mitä muistat? joku 10 jarisat, niin tusina. Yeah. Ja sitten sinne tuli sitten semmoinen kaveri, kello oli jo valmiiksi vähän semmoinen ikävä maine silleen, että sen perheessä oli paljon tämmöistä niinku jotenkin semmoista näpistelyä ja semmoista. Niin sitten se tuli sinne ja sitten lopulta siinä kävi silleen, että sinne kutsuttiin poliisit ja sitten tämä tyyppi sai syyt niskoille. Okei. Tyyliin, vaikka niinku Vaikka se oli just tullut sinne. niin. Siinä tuntui vähän pahalta, mutta vitsit. Mut hei, sori. Joo, se on tämmöistä. Musta tuntuu, että mä en edes ollut näkemässä, kun ne poliisit tuli, että mä vaan kuulin jälkeenpäin legendaa sitten. Se on tosi jännä, että on niinku tollaisia paikkoja. Mäkin tiedän, mullakin on muutamia kavereita ja tuttuja tiedätkö silleen, että ne tietää paikallisella niinku kylällä tai kaupungissa, että siellä on joku hylätty mesta ja sitten menee sinne seikkailemaan ja tälleen näin. Joo. Mikä voi olla tosi vaarallista oikeasti, koska siellä voi olla asbestia ja jos on vanhoja rakennuksia, tiedätkö. Joo. Mekin käytiin ammattikouluaikoina, niin käytiin Makon tehtaassa, ja Makohan teki näitä palosammuttimia, vaahtosammuttimia. Järven päässä oli semmoinen tehdas, ja sitten me käytiin siellä, tai mä kävin yhden kerran siellä, se oli aika sairaan pelottava paikka. Ja siis oliko se autio, niin kuin, että siellä, joo, siinä oli siellä ei enää tehty niitä? Joo. Ei enää ikinä tehty. Ja se oli vaan jäänyt se rakennus jotenkin sinne, ja siellä oli ties kaiken maailman aukkoja ja reikiä, ja tosi niin kuin pelottavaa. Mutta sitten oli yksi tämmöinen tilanne, että me oli ammattikoulupäivä päättynyt. Oltiin silloin ammattikoulu ykkösluokalla, ja me oltiin sille, että mennään tuohon lähimpään metsään, kikkailemaan jotain. Ja sitten me seikkailtiin siellä metsässä, siinä oli semmoinen iso purokin oli siellä metsässä, missä virtasi vesi ja tälleen. Sitten me nähtiin keskellä peltoa semmoinen lato. Kaverit oli silleen, että hei, mennään tuonne latoon, tuolla lato, mennään tuonne latoon, tiiäks. Sitten me mennään sinne ladon luokse, se on semmoinen niin kuin, tiiäks, aukio peltoalue. Että sä näet suhteellisen niin kuin kauas. Kyllä meidät selvästi nähtiin, tiiäks. Tai joku varmasti näkee. Ja mä tiesin jo heti, joskus sulla tulee, tiiäks, että I have a bad feeling about this, mulla on paha ennen mitä tästä tulee tapahtua, niin mulla oli vähän semmoinen fiilis. Ja mä sanoin mun kavereille, että jos te menette tonne latoon sisälle, niin mä en tuu sinne. Ja se oli vielä vedetty lukoilla kiinni se lato. Sitten mun kaverit niin otti tiiäks, rautasilla voimilla veti pari lautaa irti seinästä ja ujahti sinne sisään ja sitten en mä muista mitä siellä oli silleen. Ja sitten mun yksi kaveri jäi sinne ladon sisälle ja sitten mun toinen kaveri lähti seikkailemaan jonnekin. Siinä menee jonkin aikaa, mä niinku seison siitä, tosi etäältä siitä ladosta, mä muistan. Ja menee muutama minuutti ja sitten mä huomaan, että mun kaveri tulee sieltä niinku metsästä. Sitten mä huomaan, että joku äijä on se vieressä. Sitten mä oon silleen, että tää varmasti on hyvä juttu, tiiäks. Ja sitten ne tulee siihen ladolle ja sitten se on se vanhempi mies silleen, että joo, tää on meidän lato silleen, että mitä ihmettä ootte mennyt, te ootte näköjään vetänyt pari lautaa irtikin tuolta, mä soitan poliisit tiiäks paikalle. Ja se oli soittanut poliisit paikalle. Se oli jo soittanut? Se oli soittanut jo. Ja me oltiin silleen, että hei, ei tässä kyllä mitään poliiseja tarvitse. Hei, sori, se oli liian myöhäistä, mä oon soittanut jo ja ne tulee, tiiäks. Ja sitten muistaa, että vitsi toi tilanne oikeesti. Joo, sitten tiedät, että nyt on niinku tiiäks. Mut toisaalta mä olin silleen itse safe, turvassa. Mä olin vaan väärässä paikkaa, väärässä aikaa tietyllä tavalla. Mutta mä en ollut mennyt sinne latoon, mä en ollut koskenut mihinkään, mä en tehnyt mitään. Ja sitten mä muistan, kun se mun kaverikin tulee sieltä ladosta, kun se oli siellä tutkimassa, mitä siellä on, niin se tulee sieltä, tiiäks. Ja sitten sekin yritti silleen, että joo, ei tässä mitään poliiseja kyllä tarvitse, ei uskota. Ei, kyllä poliisit tulee, tiiäks. Te ette lähde minnekään tästä. Ja sitten me lähdettiin kävelemään sinne tielle, ja sitten mä muistan, kun sieltä kaukaa mä huomaan, kun kääntyy poliisimaan, ja sitten se tulee, tiiäks, sinne, ja sitten mä tiedän, mitäkään tässä oikein tapahtuu. Ja sitten 2 vanhempaa poliisia tulee sieltä majasta ulos, ja ne on silleen, että
no niin pojat, mitä sitä on tullut tehtyä? Ja sitten no niin, henkkareita onko näyttää? Sitten, mun kahdella muulla kaverilla oli henkkareita, mulla ei ollut henkkareita. Mulla on tää Kela-kortti. Mulla ei ollut siis mitään muuta, millä mä voin todentaa mun niinku... Sitten, no anna tänne se, ja sitten katso sieltä. Sitten ne just selitti, että on aika törkeä vakava silleen asia mennä teeksi toisten niinku... Ensisikin rikkoa toisten omaisuutta. Joo. Ja sitten en mä tiedä miksi sitä voi niinku kutsua, kun sä meet niinku... Murtautuu. No periaatteessa joo, murtautuu. Joo. Ja sitten mä muistan vaan, että no niin pojat, hypätkäs tuohon poliisin takapaksiin, tiiäks. Sitten ne avaa ne ovet. Vitsi, se oli niinku ahas. Mä muistan, että se oli tosi ahas se poliisin takapaksi. Sitten ajettiin Järvenpään juna-asemalle ja sitten poliisit meidät jätti siinä. Ja sitten me oltiin ihan tiiäks kuumotuksissa. Silleen, että vitsi, jos meidän vanhemmat saatiin, että me kuollaan, tiiäks. Mutta sitten loppujen lopulta homma meni siihen, että tämä homma saatiin sovittua just silleen, että mä sanoin kavereille, hei, mä en tehnyt mitään, mä en ole niinku vastuussa missään tästä, mutta silti mua kuumotti, tiiäks. Ja mutta kumminkin asiahan saatiin sillä tavalla sitten sovittua, että nämä mun 2 kaveria, niin ne joutui korjaamaan sen ladon seinä. Okay. Ja ne otti ammattikoulusta niin pari lautaa mukaan, ja se oli hyvän näköistä, kun kaverit painaa Järvenpään keskusta halki, niin kuin 2 lautaa kädessä ja käsisaha kädestään repussa. Ja sitten ne joutui menemään, ja se oli sillä tavalla sitten sovittu se homma, mutta se on niin kuin mun ainoa visiitti poliisiauton takapaksissa. Joo. Ei ollut semmoinen niin kuin pienempänä tuossa tilanteessa olisi silleen, että no hei, mitä väliä nyt. Mut niin, se selkeästi tiesit, että joo, tämä ei ole hyvä. Joo. Ja itse asiassa siinkin tuli se tilanne, että mä otin niinku sen, hei, mä hoidan puhumisen. Kova. Taas. Yes. Vitsi. Mut joo. Mut yksi semmonen ikimuistoisimmista niinku, tilanteista, mitä tapahtui mun elämässä. Mä olin silloin ammattikoulun tokalla luokalla. Ja tää niinku ei virallisesti liity mitenkään niinku ammattikouluun, vaan niinku, tää tapahtui siinä aikana, kun mä olin amiksessa, ja tapahtui kesällä. Koulut oli kiinni silloin, mutta mä olin kesätöissä Järvenpäässä. Joo. Mä olin YIT-rakennustyömaalla töissä, ja muistan erään pitkän työpäivän jälkeen, niin lähdin sitten kävelemään, tiiäks, pistin napit korville ja kuuntelin musiikkia, tiiäks, ja lähdin kävelemään, tiiäks, Järvenpään juna-asemalla, ja sitten mä muistan, kun mä kävelen siinä Järvenpään juna-asemalla, ja sitten huomaan, että sieltä kaukaa tulee, tiiäks, niin kuin Intercity-juna. Joo. Pitkän matkan juna, ja sitten mä menen siinä samalla niin kuin sinne Järvenpään sinne asematunneliin, ja sitten yhtäkkiä mä huomaan, että ihmisiä alkaa juoksea, tiiäks, asemalaitureilta silleen niin kuin alas, tiiäks. Mä oon silleen, että kun mä en ollut kuullut mitään, tiiäks. Mulla oli kuulokkeet korvissa koko ajan. Ja sitten mä oon silleen, että mikä homma täällä oikein on, ja sitten mä kiipeän sinne asemalaiturille ja portaat ylös, ja sitten mä huomaan, että Intercity on niin kuin pysähtynyt siellä kauempana. Sitten mä oon silleen, että okei. Sitten mä katson taaemmas, niin mä huomaan, että siellä makaa äijä raiteilla. Et siinä aikana, kun mä olin ollut siellä asematunnelissa, niin joku äijä oli kaatunut se Intercity-juna eteen, ja se juna oli ajanut sen ylitte. Oh. Ja sitten mä muistan sieltä, että Intercity-junasta tuli vielä konnari, ja oli silleen, että muille ihmisille, että hei, älkää menkö katsoa sinne. Ja sitten alkoi kuulua, kun medihellit tuli sinne. Ja se oli kyllä silleen niin kuin tosi mieleenpainuvia. Tavallaan ihan hyvä, että mulla oli ne kuulokkeet korvissa siinä hetkellä, koska mietin, jos mä olisin kuullut ne kaikki, niin kuin, koska se oli täynnä porukkaa se laituri. Okay. Että jotkut näki oikeasti, kun se äijä putosi sinne. Joo, ja tää oli silleen niin kuin yksi pysähtyvimpiä hetkiä. Ja pakko sanoa, että mä en kyllä ymmärrä semmoisia ihmisiä, mitkä tollaisessa tilanteessa ottaa niin kuin kännykkäkameraa esiin ja rupeaa kuvaamaan esimerkiksi. Siinä on niin kuin mitään järkeä, tiiäks. Joo. Ja joskus on ollut myös semmosia, kun sä oot näkynyt jostain, tiiäks, jotain niin kuin lyhkäisiä videoita, sä näet netistä, tiiäks. No nykyään varsinkin. Niin just nämä YouTube Shorts ja TikTok-videot ja kaikki tämmöiset. Niin joskus sä näet myös sellaisiakin videoita, että tiiäks, joku putoo, tiiäks, sinne niin kuin vaikka New Yorkin niin kuin metros, putoo sinne metroraiteille, ja sitten porukka vaan on silleen, rupeaa kuvaa, tiiäks, tai niin kuin seisoo, stondaa siinä vieressä ja kattoo, tiiäks. Sitten sieltä kukaan ei tee yhtään mitään, tiiäks. Mutta sitten sieltä tulee se yksi kaveri, joka hyppää raiteille ja tiiäks, nostaa tämän jonkun tyypin sieltä.
Mutta joo, me ei voida jättää tätä jaksoa tämmöiseen diippiin. Sun on pakko kertoa vielä joku. Okei. Me ei voida jättää tällaiseen. No no yksi källi, missä meinas sattuu onnettomuus. Tiedätkö mä tätä? Lumikökkäre Niin sillalta joo, alas. No tässä paljon, joo. Sä olit mukana tässä jopa, niin tää oli silleen paha, että ja sä olit siinäkin silleen, että hei, onkohan tää hyvä idea. Mutta sit sä kuitenkin olit siinä mukana. Niin mä olin katsomassa. Vähän kuin se latokeissi, mä olin siinä vieressä katsomassa. Joo, niin mä olin ihan silleen, jes, no niin, nyt actionia vähän. Ja sitten otettiin semmonen tosi iso lumikökkäri ja sitten mentiin semmoiselle sillalle, jonka alapuolella menee autotie. Ja sitten siitä on aika korkea pudotus ja se sillan kaidekin oli sen verran korkea, ettei niinku pystynyt silleen kurkkiin siitä silleen yli, että just laitetaan sinne korkealle. Semmoinen iso lumikökkäre talvella ja sitten just kun auto tulee, niin pudotetaan se. Joo, mä muistan vielä sen hetken. Niin kuin mä muistan, niin kuin, se oli kuin hidastetusta filmistä. Mä huomaan, että me kuullaan, kun joku auto tulee. Tiedätkö? Sitten mä olin huutamassa ehkä, että älä oikeasti tee sitä. Ja sitten se niin kuin, ja liian myöhäistä. Ja sitten kuuluu, tiedätkö? Kops! Joo. Ei osunut ikkunaa Onneksi. Oikeasti, onneksi. Se oli iso kökkäre. Oikeasti. Se oli niinku, se ei ollut semmoinen lumikökkäre. Se oli jääkökkäre. Niinku puoliksi lunta, puoliksi jäätä. Joo, just näin. Joo. Ei mitään järkeä, tiedätkö? Joo. Ei niinku mitään järkeä. Ja onneksi se osui johonkin, tiedätkö? Puskuriin. Johonkin tommoseen puskuriin. Ja sit, en mä tiedä, mua edelleenkin oikeasti vähän hirvittää se, että mitä siinä olisi voinut tapahtua. Kyllä. Ja tavallaan kantapää kautta. Joo. Ainakin mä itse opin, että mä enää ikinä niinku pysyn kaukana tollaisista jutuista. Joo. Kun on nyt kuullut joskus, tiedätkö, uutisia silleen, että porukka heittää niinku moottoritieltä, tiedätkö, kiviä tai jotain, missä ei niinku mitään järkeä, mutta onneksi, tiedätkö, sä teet nuorena yhden tommosen asian ja sit sä säikähät siitä, niin siinä on aina se, että sä et enää tee sitä ikinä, tiedätkö. Joo, jää loppuelämäksi mieleen. Siinä just näin. Joo. Ja Mut hei, sun pitää vielä kertoa se Ai se banaaninkuori juttu, joo. Joo. Joo, tää tapahtui, mä taisin olla 7-luokalla, kun semmonen reitti, mitä mä pyöräilin keskustaa. Sillä reitillä oli yhden vanhan luokkalaisen koti siinä. Varsinkin kun mä pyöräilin tennikseen, mulla oli tapana vetää banaania ennen sitä. Niistä mulle muodostui tyhmäksi tavaksi heittää banaaninkuori aina, että mä oon just syönyt sen siinä kohtaa, kun tulee tää kaverin kämppä, niin sit mä heitän sen siihen etupihalle, se banaaninkuore. Monta kertaa sä teit tätä? Joku ehkä 5 kertaa varmaan. Ehkä. Mä luulen, että se oli semmoinen hirveä kasa banaaninkuoria siellä pihasta. Joo, sitten viimeinen kerta oli se, kun mä jäin kiinni. Että just kun mä heitän, niin sit se ovi aukeaa ja sit sieltä tulee tää kaverin faija. Ja sit se kattoo sen jalkojen juureen. Se on osunut just siihen niin kuin ovimattoon se banaaninkuori. Kattoo sitä banaaninkuorta ja sit kattoo mua. Ja sit mä oon just ehtinyt mennä ohi, kun sit se huutaa. Perki! Nyt tuu takas! Ja sit mä olin silleen, hyvä on. Sitten kun mä kerroin tätä ekan kerran sulle, sä olit silleen, miksi sä et vaan mennyt pakoon? Mutta se oli niin komentava ääni. Sitä ei vaan voinut ohittaa. Ja sit mä muistan sen katseen siinä, kun se näkee mut. Se oli niin vihasen näköinen. Niin vihasen. Jotenkin niin isot vihaset silmät. Ja semmoiset hampaat vielä. Ja sit en mä ehtinyt kauas mennä, sit mä käännyin ja sit se sanoi, että miksi sä... Mikä idea tässä oli? Joo, ja sit se äiti... Mikä oli Otson selitystä? Äiti tulee siihen kanssa, että olisiko susta kiva, jos mä roskapussi heittäisin sun oven eteen? No ei ois, no niin. Ja sitten kun se kysyi, että miksi mä tein, niin
mulla ei ollut mitään oikeasti sitä kaveria vastaan. Mutta mä siinä sanoin, että no ajattelin lähettää tälle kaverille terveiset. Ja sit se kaveri on siellä kotona ja sit se kutsutaan siihen, hei tuus tänne. Onks teidän välillä jotain? Sit molemmat olla vaan, Ei. no okei. Sitten se oli siis se tilanne. Joo, mutta sitten mä jälkeenpäin tajusin tälleen nyt vanhempana, että se syy, miksi mä tolleen tein, niin johtui varmaan siitä, että kun mä tiesin, että se oli paras kaveri yhden mun entisen kaverin kanssa, jota mä kaipasin vielä, ja mä kadehdin sitä niiden ystävyyttä. Aivan. Niin mulla oli enemmän just tätä toista kaveria vastaan kuin itse tätä, kenen ovenjuurille mä heitin sen banaanikuoren. Mä vaan purkasin sitä mun turhautumista siinä. Joo. Semmosta. Oi voi. Paljon ollaan käyty Joo. niin kuin sekoiluja ja kaiken maailman tapahtumia elämässä. Ja niitä oli kiva jakaa. Ollaan taas oiva määrä tässä rupateltu. Joo, olisi vielä sanottavaa, mutta jätetään se toiseen kertaan. Jätetään se toiseen kertaan. Ja hei, kiitos just sulle, jos sä kuuntelit tämän jakson aivan loppuun asti. Ja mahtavaa, että oot ollut mukana. Ja pyydä ihmeessä tähän niin kuin mukaan seuraamaan tätä kanavaa. Kanavan nimi on siis... Vähän epäaitoa. Kyllä, vähän epäaitoa podcasti. Niin kun nämä meidän jutut on vähän epäaitoja, silleen vaikea uskoa. No, näitä ehkä voi uskoa vielä, mutta sitten on joitain semmoisia vieläkin uskomattomampia. Ehkä mennään niihin joskus, mutta onko teille tapahtunut tämmöisiä storeja? Niin. Onko teille tapahtunut vähän epäaitoja juttuja? Jos on, niin lähetä ihmeessä sähköposti, jonka Otso sanoo nytten. vahaepäaitoa@gmail.com. Sinne laitat, ja ei tarvitse pelätä, ihan anonyymisti sitten kertaa näissä podcasteissa ja käydään Otsonkinkaan niitä vähän lävitte. Kyllä. Ja lopetellaan tämä jakso numero 4 tähän, ja tutut kuuluisat sanat tähän loppuun, eli jos et ole vielä tilannut, laittanut seurantaan vähän epäaitoa podcast YouTube-kanavaa, tai myös Spotify-kanavaa, niin laita ihmeessä seurantaa. Ja niin, ei mitään. Mä oon Samuli Haikonen ja vieressä istuu Otso Hirvonen. Ja tää on vähän epäaitoa podcasti. Kiitos kun katsoit tai kuuntelit ja nähdään seuraavassa jaksossa. Kiitos ja näkemiin. Noin. Testataan se kerran. Otso ja Samuli. Otso ja Samuli. Testataan se kerran. Otso ja Samuli.